Hyvä digikamut, muutaman sekunnin päästä nähdään kaikkien aikojen paras leffa, Digimon elokuva. Tää 7 tunnin odotus ilman aamiaista saa vihdoin palkkansa. Juhu! Anette Meiwar, jonon pää on kuule siellä perällä. Au contraire, Angela Anaconda. Jonon pää on rahvasta varten, mikä tarkoittaa niitä, joiden on odotettava jonossa, jos niillä ei ole kaiken kattavaa VIP-korttia. Mutta kiitos kovasti paikkojemme lämmittämisestä. Kiitos paikkojemme lämmittämisestä. Meidän on ruvettava digiröyhkeiksi, jos halutaan saada parhaat paikat. Valmistautukaa vyöryyn! Hei, oottakaa! Mä olin ekana! Sainpas! Luulisin. Missä mun pestikset viipyy? Lisäjuoma ilmaiseksi vai? Varattu, sori! Varattu, häivy mummeli! Riitti, jos mun kamut ei kohta oo täällä. Oh! Popcornia! Kiitti, Johnny! Digimon! Digimon! Me tullaan näkemään maailman paras elokuva maailman parhailta paikoilta. Hatut, näkyvyys, hei! Oh, s'il vous plaît, Angela Anaconda. Aivan kun olisimme niin moukkia, että käyttäisimme niitä itse teatterissa. Oh joo, rouva Brinks, me pidimme paikkanne. Nauti filmistä, Angela Anaconda. Siis rouva Brinks ja Piipere luulevat voivansa peittää Digimon-leffan isoilla, paksuilla Digimonin peittävillä päillään. No se ei käy. Angela Anaconda digivoituu Angelamoniksi! No ketkäs täällä? Ninnimoni ja hänen Brinksi-hirviö-robottinsa ovat tulleet tukkimaan näkyvyytemme koko maailmaan. Valmistautukaa taisteluun, te kurjat hikimonit! Mutta ensin otetaan täydennystä, kun lisäjuoma ei maksa. Jeps, Kinemon! Auttakaa! Angelamon, voimakkaampi Digimon kuin minä! Itket vielä! Älä huoli, Ninni-Pinnimonni. Kaverini Johnny-mon on tullut antamaan alkupotkun. Ja nyt valmistaudu hurjaan Ninnin torjunta supersalavoimaani! Angela! Angelamon! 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 Digimon! Excuse-moi, mutta jos te tavalliset jonottajat ette hallitse kelvollista teatterietikettiä, olen pakotettu kutsumaan ovimiehen. Oh Geneviève, je t'aime depuis le premier jour. Olen rakastanut sinua ensisilmäyksestä. Hei, ei tää on Digimon, tää on joku tylsä hölmö feikki ranskalaisleffa. Mut se tarkoittaa, että ollaan väärässä teatterissa! Voi hyvä tavaton.